Tää menee namnen så tysta som nyt alltså. Släpp ut angstnimillä. Hingstvännen autoa. Mut med hingstvännen. Thomas. Nää. Vittu hapil. Ville juonut biss. Mord! Hur är det Tompi? Har du skitbra skönja? Almström! Kakkapelle. Arvotaan seuraava juoma. Veikkaanpa karhu. Oho! Panjo heräs. En mä jaa. Kukaan ei. Ville laita hifikeskukseen yksi pissi. Ville, näytä inverterin piuha. Täällä on nyt. Joka lähteen löytyy piuhaa. No ja, on musiikki hiljaiselle, niin ja saadaan löytyy nyt tää USB. Mitä? Pulkkisen selostus. Tossa on inverteri. Tää on Oikein. Tupsitille toimiva tekopimppero. Superpeniksen kehittäjä. Imu enemmän kuin lypsykoneessa. Ei oo vaan peniksen kehittämä, se on superpeniksen kehittäjä. Kyllä. Sähköllä toimiva. Vai onko se peniksen superkehittäjä? Niin. Ihan mikä. Olkoon mikä on. Mitä muuta löytyy? Inverteri. Täällä on. Hei! Digikameralla. Mitä? Malme! Se on joku laturi. Tää on digikameran laturi, läppärin muuntaja, alkotesteri, digikamera. Alkotesteristä puuttuu patterit. Tässäkin on vähän läppärin muuntaja, hiiri, tietokone, kasa puhelimia. On joka lähtöön. Mut takaiskarit puuttuu. Joo. Vieläkin. Elikkä luukku ei laiteta kiinni ihan heti. Joo ei. Tumppi, mikä fiilis? Erittäin hyvä. Kattaa. Ei, Lady Gagalla. Mä kävin jo Lady Gagalla. Ei ku Gagalla. Mä ostin Ruotsista lottolapun euroilla ja ne 100 euroa. 100 euroa maksoi lappu ja katsotaan mitä äijän käy. Kruunuun. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin.